Numerolla 1 Emil Salminen ykkösvahti. 2 Mikkel Tsesmenski kolmoskoppari. 3 Kasperi Vehkaoja lukkari. 4 Samuel Huotari kakkospolttaja. 5 Jere Heikkinen kakkosvahti. 6 Aatu Vuorinen sieppari. 7 Jero Inola kolmospolttaja. 8 Joni Heikkinen kakkoskoppari. 9 Juuso Quick kolmosvahti. 10 Aapo Korhonen, 11 Petteri Timonen, 12 Atte Pelkonen ja pelin johdossa Petri Lindsberg. Ja kotijoukkue Kiri tänään seuraavassa kokoonpanossa. Numerolla 1 Noel Koivu kolmospolttaja. 2 Elias Elonheimo kakkospolttaja. 3 Tuukka Soikkeli kakkosvahti. 4 Niklas Moilanen lukkari. 5 Aaro Korpijärvi sieppari. 6 Miska Rönkö kakkoskoppari. 7 Roope Jälkö ykkösvahti. 8 Martti Rönkö kolmosvahti. 9 Onni Kivinen kolmoskoppari. 10 Lauri Savolainen, 11 Santtu Soajärvi ja 12 Väinö Virkkunen joukkueen kapteeni. Pelijohdossa Miro Hautamäki ja Jirka Moila. Ja Sotkamolta lautasen ääreen asettuu Kasperi Lehto. Ja vapaan torvin nokkeli kärkeen häntä eteenpäin saattamaan jokeriosastolta numero 12 Väinö Virkkunen. Tuomitaan kädellä lyödyksi tuo sitä kautta laittomaksi, nokkeli joutuu palaamaan ykkösen. Toinen on sitten laiton, viimeisen varaan jää ykköstilanteen puru. Ja niukka palo kakkoselle tuolla kakkosen ja näppillä Väinö kuitenkin itse ykköselle. Häntä eteenpäin vienyt numerolla 2 Elias Elonheimo. Väärä otetaan pois. Ja jälleen kakkoselta ristitaululle sen sijaan sitten Elias itse ykkösellä häntä eteenpäin vie numerolla 3 Tuukka Soikkeli. Tuukan ensimmäinen lyönti tuonne kolmoskopparin tontille. Sillä ei vielä Elias ykköseltä liikaa. Ja Tuukka haastaa hyvin kakkoskopparia kohden vaikean lyönnin ja se tippuu kenttään. Näin ovat etukäset täynnä. Tilannetta vie eteenpäin numerolla 4 Niklas Moila. Nikke saattelee Etelian kolmosta. Väliin tippuu, mutta ei ollut merkattu näin. Jatketaan ykkös-kolmostilanteen. Tuo koppi ei Sotkamolle kelpaa, se tiputetaan, näin on syntymässä 2 palon ajoille tilanne, jota purkamaan astelee numerolla 10 Lauri Savo. Hyvä haasto polttolinjaan, mutta sieltä Ollokenttä suorittaa riittävän hyvin palo kotipesään siitä kolmasisti taululle. Ajolainen Kiri saa luoduksi, ei vielä avausjuoksua ensimmäisen aloittavalla.
Roope Jälkö hakee tuon ensimmäisen yrityksen varmasti kopiksi. Ja sen verran korjataan, että Onni Kivinen sen kopin tuolta tosiaan hakee, mutta nyt kärki Sotkamolta kentällä häntä eteenpäin saattelee numerolla 2 Mikkel Sesmenski. Ja niin tekee Kirkin tuonne kakkospesälle siitä heti kärjestä ensimmäisen palon. Nyt Sesmenski jatkaa itse tyhjälle kentälle pyrkimistä. Toisen lyönnin poimii hyvin Kirin ulkokenttä Tuukka Soikkelin toimesta. Ja sitten suolaa Elias Eloneimo eteen ja ykköselle. 2 ristiä taululla kun kentälle pyrkii. Tyhjälle kentälle edelleen numerolla 3 Kasperi Vehka. Vekkaaja lyö taakse, korkea Onni poimii kopin pois. Vekkaaja haavoittuu ykköspesälle, nyt tyhjälle kentälle pyrkii numerolla 4 Samuel Huotari. Huotarin ensimmäinen lyönti laittomaksi kakkospesän takana. Sitten Huotari vapaan turvin kärjeksi kentälle, häntä eteenpäin vie numerolla 5 Jene Heikkinen. Aaro Korpijärvi pysäyttää ensimmäistä lyöntiä. Iskä! Toinen lyönti menee aina kolmoskopparille saakka, sillä ei kuitenkaan ykköseltä edetä ja viimeiseen lyöntiin jää Heikkisellä kärjen eteenpäin saakka. Korkean kopin Heikkinen nostaa sillä, etenijät haavoittuvat. Nyt tyhjälle kentälle pyrkii numerolla 6 Aatu Vuorinen. Aatun ensimmäinen lyönti Tuukka Soikkelille kopiksi, haava siitä ykköspesältä. Nyt käytetään jokeria lyömään numerolla 12 Atte Pelko. Onni Kivinen irtoaa hakemaan tuon kopin kiinni. Vapaan turvin Pelkonen kärjeksi, ääntä eteenpäin vie numerolla 11 Petteri Timonen. Timosen lyönnin pysäyttää Roope Jälkö kolmospesä. Eteniä saatavut kakkos. Tuukka Soikkeli hakee kopin pois, eteniä haavoittuu ykköspesälle kakkostilanteessa. Jatketaan ja lyömään numerolla 7 Jere Inonen. Ja tuolla lyönnillä täyttyvät nyt etupesät lyömään numerolla 8 Joni Heikkinen.
Ja tiukka pesäkilpailu, mutta etenijä kolmoselle ehtii. Näin jatketaan ykkös-kolmostilanteessa. Joni Heikkinen jatkaa lyöntipaikalla. Ja pallo tippuu väliin kolmostopparin eteen, mutta etenijä ei kolmoselta irtoa. Näin edelleen ykkös-kolmostilanteessa mennään. Ja aivan rajan pintaan tuo koppi nousee, se joudutaan ottamaan kuitenkin koppina pois näin, ja tupesiltä etenijät haavoittuvat. Edelleen ollaan kolmostilanteessa ja mennään lyöjään numero 9, Juuso Quick. Viking lyönnin hakee kopiksi sitten Miska Rönkä ja näin. Kolmostilanteessa mennään, kun viimeisenä lyöjänä, jollei kahta juoksua synny lyömään, tulee numero 10, Aapo Korhonen. Syöttö oli oikein. Ja sillä ensimmäinen juoksu syntyy. Sotkamo menee 1-0 jo. Ja näin Kärkkärin siitä käy Aapo hakemassa yhden tärkeän juoksun Sotkamolle tekee. Ja Aaro tintaa vahvasti kakkospesän päälle, mutta hiuksen hienosti laittomaksi. Aivan ei mene tappimiehen yli tuo toinen yritys ja nyt viimeisellä pitää sitten itsensä kentälle Korpijärven hoito. Haastoa kakkosvahtia kohden, mutta siellä ei räpylä vapisen. Näin ensimmäinen risti ykköseltä lyömään numerolla 6, Miska Rönkä. Vapaan turvin Miska kärjeksi, nyt lyöntivuoroon. Häntä eteenpäin sattelemaan numerolla 7, Roope Jälkö. Ja Roopelta loistava lyönti kakkoskopparille saakka, sillä täyttyvät etupesät ja tilannetta eteenpäin ratkomaan numerolla 8, Martti Rönkä. Ja kolmospesältä toinen ristitaululle, hyvä rajaleikkuri Markka tulee, mutta hyvin siellä kakkosvahti Jere Heikkinen pallon kiinni poikki. Ja tuo koppi tiputetaan näin, sillä ei päästä ottamaan tuplahaavaa ykköseltä viimeisen varaan ja ykköstilanteen hoitoon. Väärä otetaan pois. Mutta sitten kopin nosto epäonnistuu siitä, kolmas ristitaululle. Lyhyt on Kirin. Toinen sisävuoro. Salmisen toimusrajanäppi 20 senttiä laiton. Näin hän joutuu palailemaan lyöntipaikalle takaisin. Sitten haastetaan kakkospesää kohden, mutta Elias Elonheimo poimii lyönnin kiinni. Viimeisen varaan jää Salmisella kentälle meno.
juuri tappi miehen yli ja sillä kärjeksi kentälle. Häntä eteenpäin saattelemaan numerolla 2, Mikke Zesmenski. Ja laittomaksi menee ensimmäinen yritys, Etenia joutuu palaamaan ykköselle takaisin. Väärän ottaa Sotkamo pois. Ja koppi napataan pois ykköseltä. Takapalo, hienoa ulkopeliä kirjalta, kenttä tyhjäksi. Yksi risti taululla, tyhjälle kentälle pyrkii nyt numerolla 12, Atte Pelkki. Syöttö on oikein. Hienosti poimitaan tuokin koppi pois, viimeisen varaan jää Pelkosella kentälle meno. Koppi nousee ja siitä oikein kilpaillaan ulkokentällä, kuka sen saa poimimassa käydä. Kenttä edelleen tyhjänä, nyt kentälle pyrkii numerolla 11, Petteri Timonen. Timosen lyönnin poimii Elias Elonen. Toisella tulee koppi Onni Kivisen tontille ja siellä koppi napataan myös pois viimeisen varaan, jää Timosellakin kärjeksi lähtö. Ja koviksi menee sekin, kenttä edelleen tyhjänä kun lyömään numerolla 3, Kasperi Vehkala. Noel Koivu poimii Vekkaajan ensimmäisen kolmospesän. Ja Mistä Rönkä ottaa tuon kopin pois, kenttä edelleen tyhjänä, kun lyömään numerolla 4, Samuel Huotari. Huotarilta hyvä lyönti tuonne koppareiden väliin, hienosti sen yrittää sieltä Onni Kivinen käydä poimimassa, aivan ei onnistu. Näin on kärki kentällä ja Huotaria eteenpäin vie numerolla 5, Jere Heikkinen. Ja Heikkinen sijoittaa keskelle tyhjään tilaa, vie Etenian kakkospesän. Noel Koivu tuon yrityksen varmasti kopiksi polttaa Etenian kolmospesälle, 2 ristiä taululla ja Heikkisen pitäisi itse kentälle kärjeksi lähteä. Ja ei onnistu kopin nosto Heikkiseltä. Näin 3. risti taululle, Kirin ulkopeli on rautaa. Ja vapaan turvin Onni kärjeksi, ääntä eteenpäin viemään numerolla 11, Santtu Soanjärvi.
Ensimmäinen jää etulaittomaksi. Toisella koppi nousee, kenttä tyhjenee. Nyt Kiri on hakenut kärjen esiin tyhjälle kentälle pyrkimään numerolla 1. Noel Koivu. Syöttö oli oikein, mutta sillä tavalla kimpoaa tuosta lautasesta, että Noel ykköspesällä. Häntä eteenpäin viemään numerolla 12, Väinö Virkku. Pitkä keskinäppi Väinöltä saattelee nokkelin kakkoselle, Väinö itse ykköselle, etukäset Väinö lyömään numerolla 2, Elias Elonhei. Ja kakkoselta ensimmäinen risti ja jatketaan ykköstilanteessa. Ja näin saattelee Elias Väinö kakkospesälle. Ja hienosti siellä polttolinjan ylitse lyö Elias itsensä ykköselle, etupesät jälleen täynnä kun lyömään numerolla 3, Tuukka Soikkeli. Tuukalta huikean hieno näppi tuohon keskelle kenttään. Näin ovat takapesät täynnä ja Tuukka jatkaa itse lyöntipaikan. Ja koppi nostetaan takakentälle, se tiputetaan Sotkamon toimesta, ollaan menossa kohden 1 palon ajolähtötilannetta, sitä purkamaan hetken päästä astelee numerolla 4 Niklas Moilanen ja nyt saa yleisö kannustaa Kirille avausjuoksua tähän ottoon. Vaikea väärä, siihen pystyy Nikke kuitenkin lyömään, näin siitä ei saada Eteniästä kolmoselta ristiä taukoa. Tuo lyönti poimitaan kakkospesällä kiinni, siitä toinen risti kotipesään, takapesät kuitenkin täynnä. Ja sitten tiputtaa Nikke lyönnin väliin, mutta hiukan siellä kolmosella nyt nukutaan ja siitä kolmas risti. Koppia nostaa Vuorinen ensimmäisellä, ei lähde kuitenkaan etenemään. Nähtävästi kentälle pitäisi pyrkiä. Ja tuo koppi haetaan sitten Tuukka Soikkelin toimesta pois, haava ykköspesältä tyhjälle kentälle pyrkii numerolla 7 Jero Ino. Laittomaksi Inolan ensimmäinen yritys, 2 kuitenkin jäljellä kärkeen pyrkii. Sitten hakee Mistaröntä kopin pois. Haava ykköseltä tyhjälle kentälle pyrkii vuorostaan nyt numero 8 Joni Heikkinen.
Tuukka Soikkeli vangitsee tuon maalyönnin keskeltä kenttää. Väliin tippuu seuraava, näin. Heikkinen kädeksi kentälle, häntä eteenpäin saattelemaan numerolla 9, Juuso Quick. Quickin ensimmäinen lyönti aivan jää Korpijärven räpylään, mutta hän ohjaa sen hienosti tuonne kakkospesään, ei pääse eteen ja eteenpäin. Sitten jää koppi aika keskelle kenttää, sillä ei myöskään lähdetä liikkeelle. Viimeisen varaan jää Quickillä ykköstilanteen ratkominen. Koppi nokkelin räpylään, risti kakkoselta, haava ykköseltä, kenttä tyhjänä ja yhdellä palolla kentälle pyrkii nyt numerolla 1, Emil Salmi. Salminen laittaa pommin varman lyönnin tuonne koppareiden eteen, lähtee kärjeksi kentälle, häntä eteenpäin vienyt numerolla 2, Mikko Zesmenski. Ja Zesmenski laittaa myöskin tuonne takakentälle saakka maissa lyönnin ja nyt ovat etupesät täynnä lyömään numerolla 3, Kasperi Vehkainen. Aivan ei kakkoselta tullut tuosta paloa lähellä oli. Sen verran joutuu siinä Martti latailemaan pallon kanssa, että aivan ei saada kolmoselta paloa taululle ykkös-kolmostilanteessa. Jatketaan. Ja pommi varmasti sitten Vehkaaja kakkosrajan näpillä täyttää pesät. On syntymässä yhden palon ajolähtötilanne. Sitä purkamaan astelee numerolla 4, Samuel Huotari. Ja Huotari lyö pallon koskemaan aidan lain. Sitten mukaan väärä pois. Lyhyellä pyritään, mutta nopea on Niklas Moilanen, toinen risti kotipesästä. Mennään kohden 2 palon ajolähtötilannetta ja sitä purkamaan numerolla 5, Jere Heikkinen. Ja takaa pitkäksi painuu tuo ensimmäinen lyönti. Sitten on vastustamaton lyönti tuonne väliin kakkoskopparin eteen, sillä toinen juoksu Sotkamolle, mutta etupesiltä pitäisi Heikkisen vielä saada viimeisellään sitten miehiä eteenpäin. Ja Onni Kivinen tekee tuon yrityksen turhaksi, kenttä tyhjenee. Ja nyt tyhjälle kentälle pyrkimään numerolla 12, Atte Peltonen. Jokeriosastohan tässä tilanteessa Sotkamolla on jäljellä, jollei lisäjuoksuja syntyy.
Elias Eloheimo vangitsee tuon kentälle menoyrityksen. Ja ottaa toisenkin. Viimeisen varaan jää Pelkosella nyt kentälle pyrki. Pelkonen nostaa koppia, haavoittuu ykköselle ja kahden palon tilanteessa toisiksi viimeisenä lyömään numerolla 11 Petteri Timonen. Timonen lähtee kärjeksi ja häntä eteenpäin saattelemaan numerolla 10 Aapo Korhonen. Ja siinä sen verran etelijän juoksurata hämää ulkokenttään, että kakkospesällä Timonen jo. Korhonen jatkaa lyöntipaikkaa. Iska poimii rauhassa kopiksi tuon yrityksen ja näin jälleen viimeisellä pitäisi sitten Korhosen halkaista kenttä. Kun viimeisestä lyöjästä on kysymys, siksi Kirin ulkokenttä vetäytyy hivenen syvemmälle tuonne Koskenharjun uudelle. Ja noin poimii sitten Roope Jälkö tuon lyönnin kiinni. Aaro haastaa hyvin sinne koppareiden eteen, mutta hyvin myös koppariosasto Sotkamolta toimii, hakee kopin pois, ei vielä kärjeksi päässyt Aaro tuolla lyönnillä kenttään. Kopiksi painuu toinenkin näin haava ykköspesältä lyömään numerolla 6 Miska Rönki. Vapaaturvin Miska ykköselle häntä eteenpäin viemään numerolla 7 Roope Jälki. Roope tinttaa ensimmäisellä keskisaumaan, mutta menee suoraan kakkospolttajalle, näin sillä ei vielä edetä. Toisella hivenen samat sävelet ja viimeisen varaan jää ykköstilanteen ratkominen. Väärä napataan pois. Ja sitten kenttä tyhjenee tuohon haavaan. Palot kuitenkin vältetään. Tyhjälle kentälle pyrkii numerolla 8 Martti Rönkä. Väärä otetaan pois. Näin lähtee Martti kärjeksi kentälle, häntä eteenpäin viemään numerolla 9 Onni Kivi. Kopiksi menee ensimmäinen. Toisella haastetaan polttolinjaa, mutta ei silläkään vielä Martti Rönkä etenemään tuolta ykköseltä pääse. Väärä otetaan pois. Ja Onni Kivinen ei viimeisellään erehdy. Koppi kelpaa Sotkamolle tässä tilanteessa, näin kenttä tyhjenee. Kiri on hakenut kärjen esiin lyömään numerolla 1 Noel Koivu. Etulaittomaksi Nokkelin ensimmäinen yritys.
Mutta sitten väärän turvin Noel Kärkeeni koivua eteenpäin vie seuraavaksi numerolla 12 Väinö Virkkunen. Aivan ei tuo taktinen huti riitä. Kakkoselta ensimmäinen ristitaululle, Väinö kuitenkin itse ykköspesällä. Väinö eteenpäin vie numerolla 2 Elias Elonheimo. Ja kädellä lyödyksi tuomitaan ensimmäinen yritys. Sitten kuitenkin väärä. Ja laiton on tuo toinenkin. Siinä ei sitten ihan ajatus toimi. Pesällä 2 ristiä taululle ja näin on ensimmäinen jakso pelattu. Tiukat numerot, mutta sisäpeliä ei Kiri saanut rullaamaan. Sannisen lyönti polttelee sen verran polttolinjassa, että Kärki on kentällä. Häntä eteenpäin saattelemaan numerolla 2 Mikke Zesmenski. Ja huikeaa suorittamista Kirin ulkokentältä. Elias Elonheimo suolaa kakkoselle ensimmäisen ristin tyhjälle kentälle. Pyrkii itse nyt Zesmenski. Ja kopilla kenttä tyhjänä pysyy. Nyt sinne pyrkimään numerolla 12 Atte Pelkonen. Martti Rönkä poimii tuo kopin. Ja Tuukkas soitteli seuraava. Viimeisen varaan jää Pelkosella kentälle meno. Koppia nostaa Pelkonen, sen poimii Kivinen, näin kenttä pysyy tyhjänä. Tyhjälle kentälle pyrkii numerolla 3, Sotkamon lukkari Kasperi Vehkaala. Ja Onni Kivinen poimii tuonkin kopin pois. Vehkaajalla 2 lyöntiä lähtemään kärjeksi kenttään. Ja tuonkin kopin Kivisen Onni sieltä käy poimimassa kenttää edelleen tyhjänä, kun lyömään numerolla 4 Samuel Huotari. Huotarin ensimmäinen Noel Koivulle. Laittomaksi kakkospuolelta tuo lyönti. Ja kopiksi menee tuokin, Onni Kivinen poimii sen. Nyt lyömään numerolla 11 Petteri Timonen. Hienosti tulee, Tuukka soikkeli tuota lyöntiä vastaan, ei pääse sillä Timonen kärjeksi.
Ja samat eväät toisella kertaa. Katsotaan suunnataanko kolmaskin vielä samalle miehelle. Vapaan turvin Timonen kärkeen, häntä eteenpäin viemään numerolla 5 Jere Heikkinen. Vahva keskisaumalyönti, kun siinä keskellä tilaa on. Heikkiseltä ja eteniä saateltu kakkospesä. Avi! Oula Onna! Ja Heikkinen itse takakärjeksi. Näin ovat etupesät täynnä lyömään numerolla 6 Aatu Vuori. Laittomaksi kakkosjatkelta tuo lyönti painuu, sillä jo Timonen oli kolmospesää kohden sinkoamassa, mutta vielä sillä ei päästä 2 lyöntiä Vuorisella vaihtoon jäljellä. Taitava, hidastettu keskelle kenttää, mutta aivan ei pysy pesässä pallo kädessä. Hyvä polttoheitto Noel Koivulta sinne tulee, näin ykkös-kolmostilanteessa jatketaan. Ja Onni Kivinen poimii kopin, sitä ei tiputeta näin. Haavat etupesiltä 1 palon kolmostilanteessa. Jatketaan lyömään numerolla 7 Jero Inola. Sillä sitten Timonen tuo toisen jakson avausjuoksun, Sottamo siirtyy 1-0 johtoon. Inola itse etenee ykköselle, häntä eteenpäin vie numerolla 8 Joni Heikkinen. Ja ei lähde sillä vielä Inola etenemään, jatketaan ykköstilanteen. Toisella Noel Koivu pysäyttää lyönnin. Ja Onni Kivinen hyvin vastaan, mutta etupesä täynnä. Lyömään numerolla 10 Aapo Korhonen. Korhosen lyönti kopiksi, sillä eteniä on kakkoselta irronnut, näin Haava kolmospesältä jatketaan ykköstilanteessa. Ja Noel Koivu vahvistaa tuon lyönnin kuin... Ja siitä otetaan sitten myös ykköseltä palo. Nyt toimii Kirin ulkokenttä loistavasti. Noel laittaa takaa läpi, sillä lähtee hyvin liikkeelle tämä toinen jakso sisävuoro. Ensimmäinen sellainen. Kiri osalta nokkeli suoraan kakkospesälle. Seuraavaksi lyömään numerolla 12 joukkueen kapteeni Väinö Virkku. Taakse kopiksi ensimmäinen.
Hyvä on yritys Väinöltä tuonne kolmosjatketta kohden, mutta hyvin leikkaa kakkospoltta ja lyönnin kiinni. Väinö kuitenkin pysyy pesässä. Ja sitten haastoa sinne koppareiden eteen kopiksi, tuo lyönti kuitenkin haetaan. Näin jatketaan kakkostilanteessa ja lyömään numerolla 2 Elias Elonheimo. Etu Laiton on ensimmäinen. Sitten keskelle kenttää haastoa, mutta tuon helpon pallon Sotkamon ulkokenttä hoitaa. Ja hyvä on haasto seuraavallakin, sillä ykkös-kolmostilanne päälle ja nyt lyömään numerolla 3 Tuukka Soikkeli. Kiri lähtee vahvasti tähän toiseen jaksoon 1-0 takaa jo asemasta ensimmäisen tasoittavalla. Palottomasti luotu kolmostilanne. Ja Tuukka Soikkelin vaihto kakkoselle on pommin varma. Siinä ei palon mahdollisuutta anneta, nyt ovat takapesät täynnä. Väliin tiputtaa Tuukka. Lyönti ei ollut merkattu, sillä ei nokkeli kolmoselta irtoa. Näin ovat pesät täynnä, ollaan menossa kohden palotonta ajolähtötilannetta ja nyt kotiyleisö kannustetaanpas Kirille se päivän avausjuoksu tästä. Niklas Moilanen lyönti vaihto. Hyvä on Niken koukku tuohon kakkosrajaan, mutta nopeaa on myös Sotkamon ulkokentän toiminta. Ensimmäinen ristitaululle, takapesät kuitenkin täyttyvät samalla. Toisellakin kokeillaan, mutta niukka palo kotipesän, 2 ristiä taululla jatketaan. Etupesät täynnä tilanteessa lyömään numerolla 5 Aaro Korpijärvi. Aaro lyönti haetaan kopiksi, näin. Tuukka Soikkelista haava kolmospesälle, jatketaan ykköstilanteessa. Aaro nostaa koppia, se Sotkamolle kelpaa, kenttä tyhjenee tyhjälle kentälle pyrkimään numerolla 6 Miska Rönkki. Vääräksi tippuu tuo syöttö näin, Miska kärjeksi kentälle häntä eteenpäin viemään numerolla 7 Roope Järvi. Roopen lyönti polttolinjaan popiksi, sillä ei Miska ykkösen väliin. Syöttö on oikein. Ja Roopen lyönti on viimeisellä mainio. Hermoton mies täyttää etupesät ja tilannetta vie eteenpäin numerolla 8 Martti Rönkki. Ja heitto jää sen verran vaikeaksi, että ei pysy pesävähdin räpylässä. Martti järjestelee kolmostilanteen päälle. Keltakypäräiset miehet vyöryttävät nyt Kirin sisäpeliin.
Ja koppi tiputetaan. Näin on syntymässä 2 palon ajolähtötilanne ja sitä purkamaan numerolla 9. Onni Kivinen. Onnin ensimmäinen etumiehen räpylä. Ja Roope jälkö on irti kakkospesältä, siitä 3. ristitaululle. Ja numerolla 9 Juuso Quick pääsee kärjeksi kentälle, häntä eteenpäin viemään numerolla 1 Emil Salmi. Salminen nostelee korkeuksiin, koppi kelpaa Kirille näin, Quick haavoittuu, Sotkamo on kaivannut kärjen esiin, Salminen jatkaa lyönti paikalla ja pitäisi hoidella nyt itsensä kenttään. Ja aivan ei jää tuo syöksykoppi Onni Kivisen räpylään, mutta pallo pysähtyy näin ykköstä pidemmälle. Salminen ei tuolla pääse. Salmista eteenpäin vie nyt numerolla 2 Mikke Czesmenski. Ja Aro Korpijärvi poimii lyönnin kiinni. Ja ensimmäinen risti kakkoselta on selviä. Ykköstilanne päällä. Kasperi Vehkaaja saattamaan Czesmenskiä eteenpäin. Nyt on Vehkaajalta vahva lyönti. Siinä saatellaan eteen ja kakkospesä. Ja näin hoidetaan etupesät täyteen. Tilannetta eteenpäin ratkomaan numerolla 4 Samuel Huotari. Kättinen lainatetaan Sotkamon kaartoimesta pois. Ja Noel Koivu hoitaa toisen ristin taululle. Kolmospesältä jatketaan ykköstilanteessa. Niskarönkä hakee kopin pois ja viimeisen varaan jää Huotarilla ykköstilanteen hoito. Koppi nousee, sen hakee Roope Jälkö pois, kenttä tyhjenee, tyhjälle kentälle pyrkimään kärjeksi numerolla 5 Jene Heikki. Ykkös-kolmostilanne päälle, sitä purkamaan numerolla 7 Jero Inola. Se
Ensimmäinen kolmospesää kohden, mutta sieltä pallo ei läpi lipsa. Toinen. Tiputetaan, mutta aivan ei saada kotipesää siitä ristiä taululle. Ykkös-kolmostilanteessa mennään viimeinen lyönti Jero Inolalta lähdössä. Ja huikea on heitto sieltä Elias Elonheimolta, mutta aivan ei siitä ristiä saada taululle. 2 pallon ajoilta tilannetta kohden mennään. Lyömään tulee numerolla 8 Joni Heikkinen. Roope. Ja Sotkamo 2-0 johtoon tuolla Joni Heikkisen lyönti. Uudelleen järjestelee Sotkamo ajolähtöä 2 palolla päälle. Tällä kertaa sitä purkamaan Jokeri-osastolta numero 10 Aavo Korhonen. Takalaittomaksi painuu tuo viimeinen yritys ja näin. Onnen ensimmäinen hivenen etulaiton. Toisella Onnen nostelee ilmaa, se tiputellaan näin. Ykkösellä eteen ja valmiina häntä eteenpäin saattelemaan numerolla 11 Santtu Soanne. Ja vahvasti nousee Santulta pallo ilmaan. Tuokaan ei Sotkamolle kelpaa, näin Kiri saanut etutilanteen päälle sitä ratkomaan eteenpäin numerolla 1 Noel Boy. Koppi haetaan pois, Onni haavoittuu kolmospesälle, ykköstilanteessa jatketaan. Ja sitten kakkospesältä ensimmäinen ristitaululle. Kädeksi kuitenkin Noel kentällä häntä eteenpäin saattelee numerolla 12 Väinö Virkkunen. Väinön ensimmäinen kolmos kulmaan, haetaan kopiksi. Ja sitten lyödään kovaa etumiestä kohden ja pallo menee aina kakkoskopparille saakka. Vahvasti rakentaa Kiri etumiesä täyteen nyt lyömään numerolla 2 Elias Elonheimo. Pallo polttelee hieman siellä kakkoskopparilla, mutta pysähtyy. Jatketaan etupesät täynnä tilanteessa. Ja
Lyönti nousee kopiksi, näin kenttä tyhjenee. Tyhjälle kentälle pyrkii nyt Elias itse. Ja hienosti taistelee Elias itsensä ykköselle. Ja Eliasta eteenpäin viemään numerolla 3 Tuukka Soikki. Ja Tuukka Soikkeli on tänään pommin varma noissa kakkospesämaidoissa. Elias kakkosella, Tuukka jatkaa lyöntipaikalla. Ja Tuukka vaan parantelee näppejä. Ne on ottamattomia lyöntejä nuo ulkokentälle ja Elias kolmospesä. Ja viimeisellä koppi, se kelpaa Sotkamon ulkokentälle. Näin jatketaan kolmostilanteessa lyömään numerolla 10 Lauri Savo. Laurin ensimmäinen hivenen etulaittomaksi. Haava ykköseltä nyt kolmostilanteeseen lyömään numerolla 4 Niklas Moila. Ja nyt sitten nähdään se Kirin päivän avausjuoksu. Niklas Moilanen lyö vastustamattomasti väliin. Elias Eloneimo tuo. Kiri kaventaa 2-1 ja ykköstilanteessa jatketaan lyömään numerolla 5 Aaro Korpiainen. Ja Aaro hoitelee etupesät täyteen, tilannetta ratkoo eteenpäin numerolla 6 Miska Rönkä. Ja ei pysy räpylässä tuo hyvin, sinne kyllä yrittää Sotkamon koppari siitä syöksykoppia hakea, mutta näin on Nikke saateltu jo kolmospesällä. Jatketaan ykkös-kolmostilanteessa ja Miska jatkaa lyöntipaikalla. Sitä mukaan kuin aurinkon paiste täällä lisääntyy, Kirin mailan tehot nousevat. Väärä otetaan pois. Tuominen oikeaksi. Mutta hieno on ja taitava tuo Miskan näppi tuohon kakkosrajaan. Kiri on rakentamassa yhden pallon ajolähtötilannetta. Ja yleisö nyt saa taputtaa vähän kannustia. Eivon kakkoskulmaan haastaa Roope ensimmäisellään. Se haetaan kopparin toimesta kopiksi. Toisella sitten kakkosrajaa, mutta kakkosvahti on hereillä. Viimeisen varaa jää yhden pallon ajolähtötilanteen purku. Keskisaumaan painaa hyvän lyönnin Roope, mutta siellä Jere Heikkinen on valmiina. He tekee pallon kotipesään. 2 pallon ajolähtö päällä. Martti Röngen ensimmäinen yritys etulaittomaksi. Toinen kakkos jatkeelle, hyvä yritys, mutta pallo pysähtyy kuin pysähtyy.
Ja vaikean syötön heittää siihen Vehkaa ja aivan ei saa Martti lyöntiä kentän rajoissa pysymään. Vikin ensimmäinen lyönti polttolinjaan, sillä ei vielä etenemään päästä. Kopiksi sitten seuraava näin haava ykköspesältä tyhjälle kentälle pyrkimään numerolla 1 Emil Salminen. Sotkamo on hakenut kärjen taas esiin. Roope Jälkö vangitsee tuon pallon. Sitten hiukan ansaa houkutellaan siinä, tiedetään tuo kotipesän verkko, mutta aivan siihen ei Sotkamo lankea. Etu laittomaksi jää toinen. Koppia on pakotettu kärkikin nostamaan, hyvin toimii Kirin ulkopelitaktiikka. Nyt tyhjälle kentälle pyrkimään numerolla 2 Mikke Zetsmenski. Haastoa sinne kolmoskopparin tontille yritetään, mutta takalaittomaksi paino. Ja sitten poimii Onni Kivinen kopin pois haava ykköspesältä. Tyhjälle kentälle pyrkimään numero 12 Jokeri-osastolta Atte Pelkonen. Hyvin yrittää siinä vielä Soikkeli Palo ykköselle tehdä, aivan ei onnistu, nyt on kärki kentällä. Pelkosta eteenpäin saattelee numerolla 3 Kasperi Vekkala. Ja Nikke Moilanen hakee Marian pois, polttaa Etenian kakkospesälle. Hieno suoritus. Ja näin tyhjälle kentälle pyrkii Vehkaa ja itse. Roope Jälköä ei etukentällä yllätetä. Ja kopin käy hakemassa Elias Eloheimo, kenttä edelleen tyhjänä ja nyt sinne pyrkii numerolla 11 Petteri Timonen. Koppi haetaan pois. Ja hienosti tulee Tuukka Soikkeli vastaan, ei pääse Timonen silläkään etenemään. Ja Onni Kivinen hakee kopin pois, kenttä edelleen tyhjänä, kun sille pyrkimään numerolla 4 Samuel Huotari. Huotarilta sitten vahva koukku ja siinä sitten Kiri hieman kurnaa siitä, oliko pesässä Lohti. Siellä menee pelinjohtaja sitten käymään keskustelua, tiukka tilanne ykkösellä, mutta etenemiseksi se tuomittiin. Tuomarineuvottelu siitä kuitenkin tulee. Eteneminen siitä tuomitaan.
tiukka tasainen tilanne tällä kertaa kääntyy vierasjoukkueen hyväksi. Jatketaan ykköstilanteessa lyömään numerolla 5 Jere Heikkinen. Kakkosjatkeelta Heikkinen pyrkii läpilyöntiä lyömään, mutta lyö muutaman metrin laittomaksi. Ja pikkasen leveämmäksi vielä toisella. Ja sitten etulaittomaksi ja siitä toinen risti taululle. Edelleen ykköstilanteessa jatketaan lyömään numerolla 6 Aatu Vuorinen. Aivan rajan pintaan tippuu, mutta laittomaksi kuitenkin tuo kolmosjatken lyönti. Ei pääse vieläkään ykköseltä eteen ja eteen. Se tippuu väliin, mutta niin lähelle kuitenkin kakkospesältä ei arvaa vielä silläkään eteen ja lähteä liikkeelle. Ja nyt pitäisi sitten viimeisellä tuota kärkeä eteenpäin vielä. Korkea tolppaa laitetaan, mutta hivenen vääräksi. Ja sitten vapaa taipaleen turvin eteen ja kakkoselle kahdella palolla kakkostilanteessa pyrkii sitten Vuorinen itse kenttään. Mutta Nikke Moilanen hakee tuon kopin pois, juoksee Palon ykköseltä, hoitelee ristit taululle. Mennään 2-1 tappioasemasta kolmannen tasoittavalle. Kiri on hyvin hollilla vielä ottelun voittotaistelu. Janni Kivinen tulee käynnistämään Kirin lyönnin. Onni tiputtaa väliin, lähtee kärjeksi Onnia eteenpäin saattelemaan numerolla 11 Santtu Soani. Santtu nostelee koppia ja se kelpaa, kenttä tyhjenee. Kiri on hakenut kärjen esiin lyömään numerolla 1 Noel Koivu. Ja vapaan turvin Noel ykköselle. Ja Väinö Virkkunen numerolla 12 viemään Noel Koivua eteen. Ensimmäisen vapaan on Väinö suuntaa tuonne kolmosjatkeelle. Se menee laittomaksi. Ja sitten kovaa taas etumiestä kohden ja se resepti toimii, etupesät täynnä paloittajia. Tilannetta eteenpäin ratkomaan numerolla 2 eli Selonheimo. Syöttö oli oikein. Ja hivenen lyhyeksi jää tuo näppi, mutta se sinkoaa sieltä vähän näpylöistä. Ja sieltä sitten Noel haistaa tilaisuuden tulleen, karkaa kolmoselta kotiin ottelun tasoihin. Etupesät täynnä. Kiri on tullut vahvasti tähän toiselle jaksolle ja etupesistä miehiä eteenpäin saattelee. Pommin varma mies Tuukka Soikke. Ja hieno lyönti kakkosrajaan Tuukalta, mutta hivenen laittomaksi. Väinö palailee kakkospesää kohti.
Etulaittomaksi menee näin. Ensimmäinen ristitaulu, etenijät palailevat vesilleensä ja hetkisen kuluttua miehiä eteenpäin saattelee Niklas Moll. Huikea heitto sieltä Heikkiseltä kolmoselle ja sieltä toinen ristitaulu ykköstilanteessa jatkuu. Ja sitten kolmas risti, näin vuoro päättyy, tärkeän tasoitusjuoksun siinä Kiri tekee. Numero 7, Jero Inola käynnistää Sotkamon viimeisen aloitteen. Nostelee koppia ja haavoittuu ykköspesälle tyhjälle kentälle pyrkimään nyt numerolla 8 Joni Heikki. Koppia koppareiden väliin nostelee, sen käy sieltä meidän D-pojat hakemassa. Kiukko kiinni, laiton lyönti siis ja toisella lyönnillä sitten jatkuu. Vapaan turvin sitten Heikkinen ykköselle häntä eteenpäin viemään numerolla 9 Juuso Kvik. Koppi nousee, kenttä tyhjenee. Sotkamon kärjen esiin numerolla 1 lyömään Emil Salmi. Vapaan turvin Salminen ykköselle häntä eteenpäin viemään Mikke Tsesmenski. Siinä kuusella, seisoo vielä paikallaan. Ja siinä lyödään ovelasti lukkaria päin, näin täyttyvät etupesät lyömään numerolla 3 Kasperi Vehkaa. Kun ostokeskuksen ohi kuljen, tiedän sen, kohta tuutonut komet. Taktinen huti toimii. Mennään ykkös-kolmos tilanteeseen. Ei tarjoa tuokaa mulle kolpakko, yhtä kylmä niin kuin aina ennenkin. Ja sitten varma koukku tuohon kakkosrajaan täyttää pesät. Mennään kohden palotonta ajolähtötilanne tästä purkamaan numerolla 4 Samuel Huotari. Ja paksu lompakko, en turhaan tuutou, ovetsoo. Laittomaksi tuo lyhyt kotiutusyritys menee. Suomen kielellä. Taas tuo kakkoskopparin tontille, mutta Miska-Rönkä poimii pallon varmasti kiinni viimeisen varaan jää tämä ajolähtötilanteen purku. Ja rauhallinen varma suoritus Aaro Korpijärveltä ensimmäinen ristitaululle, mutta ajolähtötilanne jatkuu yhdellä palolla. Yksistä purkamaan numerolla 5 Jere Heikki. Ja siinä sitten viedään Kirin ulkokenttää lyhyellä keskinäpillä. Sottamo siirtyy 3-2 johtoon. Samalla täyttyvät takapesät.
yllättää sieltä Jere Heikkinen. Toisellaankin lyö 2 juoksua, 4-2 johtoon siirtyy Sotkamo. Etupesät täynnä, kun lyömään numerolla 10 Aapo Korhonen. Vahva tykitys kakkospesän taakse, mutta on hivenen laita. Martti Rönkä poimii sen sijaan tuon toisen. Sitten nostetaan koppia, tyhjennetään kenttä ja tyhjälle kentälle pyrkimään numerolla 6 Aatu Vuorinen. Aatu yllättää sielläkin, takakentän täyttää ykköspesän, häntä eteenpäin viemään numerolla 7 Jero Ino. Inolla lyönti kohden Kilin Jokereita ja silloinhan se on laittu. Sitten nousee koppi, jonka Roope Jälkö hakee pois. Näin kenttä tyhjäksi lyömään numerolla 8 Joni Heikkinen. Laittomaksi sirvahtaa tuo hyvä yritys tuonne kolmosjatkeelle. Näin joutuu Heikkinen palailemaan lyöntipaikalle takaisin. Koppi nousee, se tiputetaan, näin on Sotkamolla kärkikentällä ja sitä eteenpäin saattelee numerolla 1 Juuso Quick. Vikin koppi tiputetaan näin, etupesät täynnä, lyömään numerolla 11 Petteri Timonen. Timonen lyö kakkospesää kohden, mutta siellä napataan lyönti Martti Röngän toimesta kiinni. Ja toisen kerran sama juttu ja Martti hoitaa varmaan toisen ristiin. Kolmospesältä kahden palon tilanteessa jatketaan ykköstilanteessa. Ja etupesät täynnä, kun lyömään numerolla 1 Emil Salmi. Siinä sitten saatellaan eteniä kolmospesälle, jatketaan ykkös-kolmostilanteessa. Hienosti taistelee tuon pallon haltuunsa Miska Rönkä ja näin edelleen ykkös-kolmostilanne päällä. Ja siitä ykköspesältä se kolmas ristitaululle.
Väinö Virkkunen käynnistää Kirin takaa. Etulaittomaksi jää ensin. Ja laiton on toinenkin. Viimeisellä pitäisi sitten kentälle mennä. Koviksi nousee Aava Eteniästä ykköselle. Nyt tyhjälle kentälle pyrkii numerolla 5 Aaro Korpiainen. Vahvaa haastoa kakkospesää kohden, mutta Jere Heikkinen on siellä ohi. Sitten Huti ja sillä ensimmäinen risti ykkösen. Vapaan turvin Miska Rönkä kärkeen, häntä eteenpäin saattelee nyt numerolla 7 Roope Jälkeen. Ja Roope hoitelee Miskan kakkospesän. Sitten haastetaan kakkosrajaa, mutta siellä pallo pysähtyy. Ja hyvä lyönti kakkoskopparin eteen. Näin ovat etupesät täynnä lyömään numerolla 8 Martti Rönkä. Toinen risti kolmoselta ja nyt jatketaan ykköstilanteessa. Martti Rönkä jatkaa mailon varressa. Kenttä tyhjenee, nyt tyhjälle kentälle pyrkimään numerolla 9 Onni Kivi. Vääräksi tippuu Onni kärkeen, häntä eteenpäin saattelee numerolla 11 Santtu Soanjärvi. Santun koppi nousee, se kelpaa Sotkamolle tässä tilanteessa. Kenttä tyhjenee, Kiri on kaivannut kärjen esiin ja lähtee viimeiseen takaa-ajonsa lyömään numerolla 1 Noel Koivu. Noelin lyönti jää polttolinjaan ensimmäisellään. 2 lyöntiä kentälle menoon jäljellä. Toisella haastetaan sitten kunnolla, lähdetään sinne kärkeen eikä meinata. Noelia eteenpäin viemään numerolla 2 Elias Elonheimo. Ja siitä kolmas risti kakkospesältä ja Sotkamo vie tämän tiukan ottelun jaksovoitoin 2-0. Toinen jakso heille 4-2, ensimmäinen 2-0. Ottelupalkintoraadin tänään muodosti lahjomaton kaksikko Milo Koivu, Jesse Svärd. Vierasjoukkueen kakkospalkinnolla palkitaan tänään numero 1 Emil Salmi. Kotijoukkueen kakkonen on myöskin numero 1 Noel Koivu. Vierasjoukkueen ykköspalkittu huikealla ulkopelillä ja vielä tehokkaammalla mailapelillä ansaitusti numero 5 Jere Heikkinen.
Ja Kirin ykköspalkittu lautasen ääressä loistanut. Ja myös mailan varressa numero 4 Niklas Moilanen. Sotkamolle turvallista kotimatkaa.